Lähde kanssani satumaan ilmaan, siellä voidaan tehdä ihan mitä halutaan. Ratsastetaan vaikka vieraille maille, nitistetään kaikki pahikset ja lohikäärme. Sadussani oisit täydellisin prinsessa, suudelmas tekis sammakoiskin kauniita. Siellä hukuttaisin kultaan ja hopeeseen, seireenitkin sun seurassa vaikenee. Mut oikees maailmassa on eri meininki, ei mulla oo kruunuja, on pelkkä duunari. Ei valtakunnassani ole mammona, astu kanssani taikamaailmaan. Tää vähän liikettä perholle. Ei vihreä klinkki kelpaa. Kelpas se. Katsotaan minkäs kokoinen veijari sieltä tulee. Ei ole kauhean iso, mutta eka kala kuitenkin. Finnmark. Ensimmäisen illan tilitykset. Kävelin tuommoiset 6 tuntia ylämäkeä ja se oli kyllä aika raskasta. Mutta tänne pääsi, minne haluskin, että semmonen 15 kilsaa varmaan matkaa. Pitää tarkistaa, voi olla vähän enemmänkin, mutta täällä ollaan Taimenlammilla. Tosi hienot maisemat ja hieno sää. Tää näyttää lämpimältä, mutta täällä on itse asiassa alle 10 astetta lämmintä. Kun lähdin vaeltamaan oli 11 astetta, mutta on niin tuuleton ollut, että olisi pystynyt menemään sortsessakin, jos olisi halunnut. Mites sitten? Matkalla kalastin vähän. Jonkun verran näkyi tuikkeja, kun oli niin tyyntä. Ja tosi hienoja lampia oli, mutta päätin, että tää on siirtymispäivä. Siirrytään eteenpäin. Ja päädyin sitten tänne suunnilleen sinne minne pitikin. Ja siellä on Taimenlampi taustalla. Yritin tossakin vähän onkia, mutta näkyi tuikkeja kun tuli, mutta ajattelin laittaa eikä teltan pystyy varmaan vuoksi, jos nuukahtaa. Ja sitten rupesin kalastelemaan, niin aika hiljasta oli kyllä. Mutta yhden tärpin sai ja sitten kävi tuossa sellainen mielenkiintoinen, kun pidin pintaperhoa tuossa vedessä, niin huomasin, että kun kala uiskenteli ihan rantaa pitkin 5-10 senttiä rannasta ja pelasi äkkiä siimaa sinne ja se kala pelästyi ja heitin peräseen ja osui sen verran sen pakoreitillä ja se otti sitten siitä kiinni ja sain sitten ihan hyvän kokoisen taimenen. Mä oon näissä vesissä ollut ennenkin kalastamassa ja 10 vuotta sitten varmaan viimeksi. Mutta siinä pähkinänkuoressa tämä päivä. Todella upea vaellussää ja en tiedä tuliko mainittua, mutta tää on siis Finnmarkia ja Kaldaalista Koilliseen. Täällä on paljon pieniä taimenlampia. Osat on ihan kuolleita ja osassa on taimenia. Osassa on rautujakin. Mutta nyt meikäläinen menee nukkumaan ja vähän virppasessiota tähän väliin. Mulla on tuo Daiwan UL-vapo, mikä on tarkoitettu maks 6 grammasille uistimille. Ja sitten mä kokeilin tuollaista pientä punertavaa lusikkaa. Vähän tästä, että miksi just tähän paikkaan tulin
Siihen on pari syytä. Tuossa on puro, en tiedä kuuluuko se siihen. Ja sitten tässä on selvästi tämmönen syvempi läiskä. Eli siinä puro laskee ja on syvää. Toinen syy on se, että tuuli tulee tuolta. Jos perhoa heittelisi, niin pystyisi heittelemään tuosta niin myötätuuleen, mikä auttaa pikkasen. Tosin nyt tää tuuli ei ole niin iso, että sillä olisi mitään merkitystä. Mutta ajattelin nyt heitellä virppaa, kun semmonen on kannettu mukaan. Ja eka kokeillaan tommosella punertavalla lusikkauistimella. Tuo on norjalainen lusikkauistin. Lillauren niminen. Samalla tässä höpöttelen kaiken näköistä. Kävin tuossa aamulla kävelemässä, tai se oli varmaan itse asiassa iltapäivää. Siellä kävi kala. Ja hyvän kokoinen mälli toi. Niin kävin kävelemässä tuolla ja vähän kalastelemassa ja pari tuntia meni siinä, kun etin semmoisen paikan, että pääsi soittamaan kotiväelle, että on suunnilleen elossa. Ja aika kuollut oli noissa lammissa, kun heitteli, että ei juuri mitään tapahtunut. Että silloin kun tuli eilen, niin oli tuikkeja ja kaikkea, mutta nyt oli kyllä tosi hiljasta. Sielläkin kävi kala taas. Tässä niitä on näköjään. Tässä sä oot itse sanonut solmua. Nyt saatiin se virppakalakin sitten. Uistimiehillekin jotain tässä videossa. Nyt takas pintaperhokalastukseen. Laitoin tommosen isohkon pintaperhon tuohon nollaluokan vapaa. Katsotaan miten tällä touhulle menee sitten. Tuskin näkyy siellä kamerassa, mutta alkaa vähän tyyntyä toi sääkin. Tässä ei näe mitään pinta-aktiivisuutta, mutta sillä ei ole väliä. Kalat ottaa kuitenkin. Monesti ne nousee pintaan, vaikka siinä ei mitään näkiskään eloa. Katsotaan miten käy nyt. Mä joudun kohta sammuttaa tuon kameran, kun menee muistikortti ja akku tämmöisen. Tää pintaperkolastus on sen verran hitaampaa touhua. Tää on siis tommonen perho kuin kaddis. On ollut kans hyvä taimen pintaperho. Tästä tuulesta on se hyvä puoli, että mä pystyn tuulen avulla kuljettaa ton perho aika pitkällekin tonne. Vaikka ei olekaan mikään maailman tykein tää vapaa. Mutta siis helposti saa sen 10-15 metrin heittopituutta tonne. Sitten pintaperhoitus mä aika nopeasti rupeaa yleensä viistettelemään, että tommonen perho keskellä järveä, mä en tiedä näkyykö se tossa, niin ei ole välttämättä mikään maailman kalastavin. Mutta tommoselle pienellä viistettelyllä voi yrittää kalaa tosta houkutella pintaa. Ja aina kannattaa kalastaa loppuun asti. Nyt ollaan sellaisella alueella, että tuskin enää kala syö. Heitetäänpäs tonne puron suuhun. Mielestäni nuo virppakalatkin oli aika pinnasta, kyllä otti tuohon uistimeen, että kyllä tuossa pinnan tuntumassa kanssa jotain liikettä on.
Mutta tosiaan syönti ei ole paras mahdollinen kyllä tänään ollut. Että jos olisi hyvä syönti, niin olisi jo jotain tapahtunut. Sinne Tyynen ja Tuulen rajalle. Klassinen ottipaikka. Mutta mä taidan sammuttaa tätä kameraa ja käynnistän sen sitten, jos tässä jotain tapahtuu. Sitten on taas tunturitilityksen aika tästä päivästä, miten meni. Täällä on sää muuttunut kylmäksi, varmaan jossakin lähemmäksi 5 astetta on lämpötila, että tulee rapsakka yö. Mutta tästä päivästä lähti ihan hyvin liikkeelle ja heräsin aamulla ja oli ihan sutkot terve olo. Oli ihan varma, että noi selkäliekset olisi ollut tosi kipeänä tuolta. Yleensä raskaassa vaelluksessa niin ekospäivistä tulee toi ringan kantamisesta selkä kipeäksi, mutta ei tullut. Ja selkäkin oli alaselkä, missä toi mun vammaan, niin sekin oli yllättävän ok kunnossa. Ja kävisin tuolla pari tuntia sitten katsomassa vähän saako kenttää ja kalastelin näitä pikkulampia. Ei paljon ollut eloa, että silloin kun kävelin tänne, niin tuikki paljon, mutta nyt ei ollut mitään eloa. Ja palasin sitten tälle lätäkölle, tälle kotilätäkölle ja tästä tuli ihan ok kalaa sitten. Ei mitenkään super paljon, mutta sille 15-20 minuutin välein tapahtui jotain, niin pysyi tämmönenkin setä sitten hereillä siinä. Pari semmoista asiaa tosta jäi mieleen tuosta kalastuksesta, että mulla on täällä kalastin tämmöisellä isolla hiiriperholla. Täällä on tommoseen lohikokkuun sidottu hiiriperho. Mä sain joskus aikoinaan hiiriperholla pari rautua, mutta en ole koskaan taimenta kalastanut tommosella, niin ajattelin sitten kokeilla, että sattuisiko saamaan taimenen sillä. Ja kakkosen vavalla vähän nihketä heittää noin iso perho tai missä on noin paljon ilmanvastusta, mutta kyllä se nyt sinne sen verran lenti, että kalastaa pystyy. Ja
siinä kävi semmonen hauska juttu, että tuohon kävi kala nuuskasemassa perhoa ja sitten mä liikutin sitä uudestaan, se kävi uudestaan se kala kiinni ja yhtäkkiä se otti sitten se koko perho veti tonne pinnan alle ja ei kuitenkaan tarttunut, mutta hillitön molahdus oli ja se oli jotenkin mukava setti niin kuin uudella perholla tai mulle uudella perholla ja tommonen kunnon molahdus kävi. Mulla on tästä pienempikin versio, tämmönen, tuohonkin kävi kala kiinni, mutta ei sekään jäänyt kiinni. Toinen oli sitten, kalastelin tuossa tommosella mustalla vaaksiaisella 0-luokan vavalla ja oli just luovuttanut, pistänyt kameran kiinni ja näin yhtäkkiä, että kala kävi pinnassa ja pistin kameran päälle ja heitin äkkiä perään perhon ja sepä tarttui kans kiinni sieltä sitten, niin se oli kans semmonen mukava kalastuskokemus. Mutta hieno päivä ollut, tosi hyvä. Pari sadetta tullut ja tuulista ollut, mutta katsotaan miten huomenna. Että meitsi painaa nyt nukkumaan ja pidetään oma akku ja kamera-akut lataukseen, niin saadaan huomennakin kuvattua jotain matskua. Ei rakkauden pitäis käytöstä kulua. Tää on tosi juttu, eikä tää oo sattua. Tiedän, että on se oikee sulle. Ja että sä oot se oikee mulle. Tiedän, että tää voi olla vain unelmaa. Mut kansas olisin kuningas taikamaan. Tiedän, että oot se oikee mulle. Ja että mun sydän se kuuluu sulle. Voisin lentomatollani linnaasi päräyttää ja lohikäärmeeltä sinut pelastaa. Puolestas söisin vaikka myrkkyomehnan, miekallani kaikki paikset taltutaan. Hyppää kyyti, niin lennetään Saharaan, lennetään horisonttiin sateenkaarteentaa. Pullon hengeltä sydämesi toivoisin, laasikengät sun jalkaasi laittaisin. Ei rakkauden pitäis käytöstä kulua. Tää on tosi juttu, eikä tää oo sattua. Tiedän, että on se oikee sulle. Ja että sä oot se oikee mulle. Tiedän, että tää voi olla vain unelmaa. Mut kansas olisin kuningas taikamaan. Tiedän, että oot se oikee mulle. Ja että mun sydän se kuuluu sulle. Taimenjärve meni kiinni. Nyt ei enää kalat syö. Kävi samalla tavalla kuin eilen illalla, että ne lopetti syömisen. Piiskasin tuossa vielä hetken pintaperhoja ja nymfiä ja lippaa ja lusikkaa, mutta siellä on nyt lappu luukulla kaloilla.
Viimeisen illan tilitykset. Huomenna matka jatkuu jonnekin poispäin, jonkun järven kautta ehkä. Mites tää päivä meni? Tämähän meni ihan hyvin. Oli aika sateinen päivä, tai tommosia pieniä sadekuureja tuli ihan sikapaljon ja kova tuuli oli myöskin. Joutui aika paljon katsoa mistä päin heitteli, että pyrin aina heittämään vähän myötätuuleen, niin saatan olla pikkuvehkelläkin, saa lentää ihan hyvin. Ja isoja perhoja kun käyttää, niin se ottaa vielä enemmän niin tuulta, niin se lentää vielä pidemmälle. Sen verran oli tuulta, että ei kamera pysynyt aina pystyssä, että meinasi käydä vahinko. Se olisi loppunut reissu saman tien, jos olisi kamera hajunnut. Mutta kalojakin tuli. Taimenia tuli virpalla. Virppa oli tämän päivän kuningas. Että suurin osa kaloista oli kyllä sellaisia, että ne olisi voinut perhollakin tulla, mutta sattui nyt virppaa. Että pari kalaa oli selvästi niin kaukana ja syvällä, että ei olisi ollut millään perhovehkellä mitään saumaa. Mutta tulipahan nyt virvelöityäkin tänään että tällä reissulla. Raamaakin oli. Yhden taimenen väsytyksen yhteydessä tippui GoPro veteen. Yleensä kalastelee semmoisessa aika syvissä paikoissa tai semmoinen, että rannasta on jo aika nopeasti syvää, niin tuossa ei nyt onneksi ollut mitään mahtisyvää, että oli vyötäröasti vettä. Ja siinä väsytyksen tuiskinnassa sitten, tai tuiskeessa, niin vetäsi housut pois munasille ja äijä järvestä hakemaan sitä GoProta ja sai sen sieltä pois ja jatkoi siinä sitten private parts esillä väsyttelyä ja sai sen taimenenkin väsytettyä sitten. Ja semmoista ei ole aikaisemmin käynyt ja eikä tarvii nytkään uudestaankaan käydä. Että aikaisemmin tiputin jo tuossa, kun on langaton mikrofoni, niin langattoman mikrofonin järveen. Niin sekin kutkutti jo ihan tarpeeksi. Siitäkin selvisin säikähdyksellä. Että pari tuistimet menetin. Katkoin taimenen kanssa kivikkoon siiman. Semmoista ei ole käynyt vielä koskaan aikaisemmin. Että tosiaan yleensä aika syvissä rannoissa pyrin kalastelemaan, niin tossa oli kun samalla kun väsyttelin, niin joten GoProlla kuvaa tosta kalasta, niin en huomannut, että se yhtäkkiä spurtti ja meni kiven ympärille ja saman tien meni siimo poikki ja sinne jäi rapala countdowni sitten suuhun. Otti aika paljon päähän, itse asiassa tosi paljon. Ei niinkään sen uistimen menetyksen takia, mutta sen, että se kalasuussa nyt on sitten semmonen, että toivottavasti siellä sitten selviää. Oma moka oli kalastajan taitamattomuutta. Niin käy joskus. Toinen oli vähän sitten, otti tuommoisen mustaa norjalaisen lusikkauistimeen. Se oli taas semmoinen matala ranta ja tippui sit syvä, niin en tajunnut sitä, niin siinä kävi samalla tavalla, että se kala vetäisi kiven ympäri ja sinne meni siima poikki. Ja uistin jääkallan suuhun. No mut näille ei voi mitään. Harvoin käy mitään tommosta ja nyt sitten kävi. Mutta siitä suivaantuneena sitten seuraavaan kalaan väsytteli kyllä ihan vapaniin pystyssä kun pystyy ja virheestä oppii. Mutta tästä paikasta. Täällä on tosiaan tässä osassa Finnmarkia on näitä tämmöisiä lampia tosi paljon. Osassa on kalaa, osassa rautua, osassa taimenta. Tää on yksi parhaista, mikä on tullut vastaan mulle täällä. Mut semmoista. Ei kai tässä mitään sen kummosempaa kuin hammaspyykkiä ja sitten unten maille ja huomenna jatkuu matka sitten jonnekin muualle.
Taas ollaan menossa ja poljetaan jäkälää. Seuraava järven etsiminen. Tuossa on tommonen pikku potero, sillä ei ole mitään merkitystä. Tonne pitäisi mennä jonnekin, jos on oikeassa paikassa. Niin tuolla on se järvi, jonka haluan löytää. Kävelin siitä joskus kauan sitten ohi ja sai yhden raudun. Ja ajattelin, jos tälläkin reissulla saisi jonkun raudun, niin käydään vilasemassa sitä. Siinä jos olisi pari yötä, jos se on toi. Että täällä on niin helppo eksyä, kun on niin pientä poteroa noin, ettei tiedä oikein mikä on mikäkin. Mutta katsotaan miten tässä käy. Jees, nyt ollaan päästy Rautulammelle. Siellä näkyy Rautulampi. Pari kalaakin siitä sain, mutta ei siitä sen enempää. Tämän tilityksen aihe on retkeilyvälineet, tai minkälaisella setillä mä oon lähtenyt liikkeelle. Mulla on tässä tosiaan kotateltta, minkä mä otin mukaan. Halusin vanhan ton tunneliteltan tilalle vähän kevyemmän teltan ja semmosen teltan, missä mastuisi istumaan. Ja tarvitsisi aina ryömiä sinne. Ja tämmöiseen sitten päädyin hinnan takia. Ei ole mikään maailman kallein ollut, että nykyteltat on ihan järkyttävän hintaisia, niin tää oli mun mielestä ihan ok hintainen. Tää painaa kokonaisuudessaan 2 kiloa, eli kaikki kiilat ja sitten tuo keskisalko mukaan lukien. Keskisalo mä teen nyt tosta teleskooppikävelysauvasta. Mä käytän sitä tossa keskisalkona ja netistä löysin semmoisen ohjeen, että kun laittaa tennispallo tonne päähän, niin se pitää hyvin pyöränä ton kototeltan kärjän tuolla, niin siitä ei repeydy saumat niin helposti ja rupea vuotaa sieltä. Niin semmoinen viritys mulla siellä on. Tuo sisäteltta painaa 600 grammaa. Se oli tarkoitus, että mä olisin vaihtanut johonkin kevyempään viritykseen. Mutta se on nyt tommonen. En uskaltanut lähteä ilman, mennä senkin tehdä. Täällä on ollut sen verran vähän lentoliikennettä, kun on tullut, niin olisi pystynyt ihan hyvin sen tekemään. Mutta semmonen on teltta. Sitten muita virityksiä. Otin mukaan tämmösen lyhkäsen makualustan. Tarkoitus oli testata miten lämpimänä pysyy tuommoisella 120-senttisellä makualustalla. Ja siellä mulla on alle sitten täyspitkä tämmönen kevyt foliollinen makualusta. Se on saanut vähän liekkiä. Idea on tavallaan siinä, että turhaa kantaa ylimääräistä painoa, jos ei ole pakkoja. Nämä on ollut itse asiassa ihan toimiva. Tärkein osa kropasta menee ton alle. Ja sitten tässä on sen verran pehmyttä tätä maata, että ei tunnu liian kovalta. Sen lisäksi mulla on tässä 500-grammainen makuupussi. Otin sen mukaan kevyemmän, minkä löysi. Ajattelin kokeilla, että mitkä ne rajat tässä vehkeessä on. Nyt on ollut jossakin -5 pahimmillaan tai huonoimmillaan varmaan lämpötila. Pitkät kalsarit päällä on saanut nukkua, niin mä nukun aina. Itse asiassa mulla on ollut 2 pitkät kalsarit päällä. Ja on saanut ihan hyvät unet aikaiseksi. Mulla on tässä pussissa pitkät kalsarit ja se makualusta. Ja sitten sukat ja tuoreet pikkuhousut. Ja pidän tällaista yöpakettia aina tämmöisenä, että se on aina varmasti kuiva. Oli mikä sää tahansa, niin pysyn kuivana. Tää on ehkä vähän liioiteltua, että kyllä muovipussikin riittäisi, että ei tässä nyt kuitenkaan ole hirveätä vaaraa, että noihin lampiin tippuu. Mutta sen mä varmistan aina, että yöt on lämpimiä ja ei tarvii palella märän takia. Tätä pussia mä käytän sitten tyynynä. Täällä näkeekin päästä tulleita hikijuttuja. Mutta siinä oli tämän reissun välinettämä hommelit.
hiljeni lätäkkö. Heitetään vähän lusikkaustinta, kun kyllästyttää. Niin otin isomman lusikkan, mitä mukaan tuli, ja katsotaan mitä tää sanoo. Jos ei muuta, niin jos kalat seuraalle, niin sinne ottaa ton tosta. Niinkin on käynyt monta kertaa. Tuo rautu selvästi jollakin tavalla aktiivinen, kun noin rannassa tuossa pyörii. Niin se on aina aktiivisen kalan merkki, kun niitä näkee. Että periaatteessa tässä voisi rantaa pitkin kävellä, ja aina kun näkee tuikin tai vilahtaa joku valkoinen evä tuolla, niin heittää perhoa sinne tai uistinta. Katsotaan, kelpaako näin iso lusikka. Että tää on tommonen 6-grammanen. Olikohan salamanderi tämä uisti. Tossa on rautu. Nytkin saa jäädä sinne. Nyt se tulee tuohon perhoaksi. Se on ihan tossa näkyy. Käy katsomassa uistin silmään. Nyt ottaa perho. Siimat sotkuun tässä, mutta vähän jännitystä kuitenkin. Tälle tehdään nopea vapautus. Se on sitten tämä reissu lusittu. Nyt tulee sitten lopputilitys, miten tää meni ja niin poispäin. Mutta ensin vähän kertausta tästä päivästä. Tulin tosiaan muutaman kilsan edellisestä Taimenlammelta ja tulin sitten tämmöiselle Rautujärvelle. Ja täällä on aluksi vähän heittelin tässä, niin aika kaukaa rannasta tuli kalat. Sain kuitenkin sitten jonkun perhokalankin siitä, ja uistimella tuli suurin osa kuitenkin. Mutta sitten tyyntyi vähän ja koko tää ranta muuttui semmoiseksi samanlaiseksi kuin tuolla on nyt, missä muuten tuikkii kalat parhaillaan. Niin muuttui semmoiseksi tyyneksi vedeksi, sinne silloin tällöin aina pinton rautuja, ja sai sitten vähän rautuja ongittua siinä. Sellaista tunturidraamaa siinä oli, että yhden raudun sain pintaperällä, ja just kun sitä päästin irti, niin toinen rautu pinto siinä vieressä, ja kävi äkkiä laittamassa kamera uudestaan päälle ja yritin sitä siitä saada, mutta ei se enää tarttunut sitten. Mutta aika hauskaa oli tuossa istuskella kiven päällä ja heitellä ja katsella, kun raudut menee ihan rantaa pitkin. Olisiko ollut metrin rannasta ehkä pahimmillaan, mutta sanotaan semmoisella 5 metrin vyökkeellä tapahtui aika paljon kaikennäköistä kivaa ja sain siinä sitten ihan kalastettuakin. Sitten mä kävin tuossa iltakävelyllä ja tutkin noita lähilampia, ja siellä oli kans taimenia ja rautuja. Rautoissa on aika paljon, jos olisi jaksanut onkia. Kerran käynnistin kameran näytiksi vaan, että on todistettavasti käynyt toisellakin lammella ja
saanut sieltä kalan, että sato vettä vaan aika paljon, niin siinä ei hirveästi tullut kuvattua. Niin. Mutta nyt sitten tässä tilittelen elämääni ja tässä on aika viileä. Olen laittanut jo vaatetta paljon päälle ja silti meinaa tuli pistää tosta läpi. Mutta jos joku haluaa tänne tulla joskus, niin mä en tiedä, jos mun pitäisi suositella tätä paikkaa jollekin, niin mä suosittelisin sellaiselle ihmiselle, joka tykkää vaeltaa ja katsoa luontoa. Täällä joutuu jonkun verran etsimään näitä lampia, missä on elämää ja missä ei. Että mäkin olen näitä vahingossa löytänyt näitä lampia tuossa kun vaellellut. Mutta tosiaan tämä mun reissu oli tämmönen kaksosainen reissu. Olin Inarijärvellä eka viikon Neitokaisen kanssa ja sitten samalla itkulla ja bensoilla tulin sitten tänne. Inarijärvi meni sillä tavalla erikoisesti, että siinä oli aluksi ihan törkeä hieno sää ja oli mahtavaa ajella järven pinnalla ja oli ihan tyyntä ja aurinkoista, mutta kaloja ei sitten tullut, ja sää muuttui sitten loppureissu oli kurjaa ja sateista. Mutta siltä reissulta jäi, mitäs siellä nyt oli, 5 päivää, josta 3 kalastin. Niin saalissa oli 2 harjusta. Toinen oli iso harjus, 1,3 kiloinen. Ja toinen oli sitten pieni. Se isompi oli sellainen, mikä oli niinku ihan täynnä safkaa vetänyt, että sen takia se oli varmaan niin painava. Se oli McLeanin haavilla olevalla jousivaalla mitattu, et en tiedä miten tarkka se oli, mutta oliko se 52-53 senttinen, mutta lätkästään se tähän päälle kuva siitä, niin saadaan yksi iso kala tällekin reissulle. Mut nyt tää rupeaa menee jo pitkäksi höpinäksi, mutta semmoista. Tää oli tämmönen reissu. Toivottavasti joku sai tästä jotain iloa talvi-iltoihin tai milloin nyt ikinä kattookaan tämmöstä. Tosi hienoja mestoja. Suosittelen, jos tutkimusmatkailu kiinnostaa, niin lähteä tutkimaan Finnmarkia. Ei välttämättä tätä mestaa, mutta kaikkialla on samanlaista. Kun menee noiden jokien ja isojen järvien ympärillä oleville pienille lammille, niin tämä on se meininki, mitä niistä löytyy. Näin. Tunturit vaikenee. Kiitos kun katsoitte tänne asti. Tästä tuli varmaan aika pitkä juttu, mutta tämmöinen tämä nyt sitten oli. Morjens.